Nyt minä paan klaffin. Ensi päivä. Olen 26. Nyt ollaan Törmäsit vaaralla 26.7.2014. Kallion Maija ja äiti Ritva muistelevat lapsuuttaan tässä teidän lapsuuden kodissa. Minkälaiset muistot ensimmäisenä heräävät mieleen tästä talosta? Maija, sinä olet nuori sisä. Vaikea tietysti. Kyllähän se on mukava aina tulla käymään täällä. Mehän käydään täällä joka kevät ja kesä. Ja no kesäisiin pystytään käymään täällä, kun Sirkka ja Nuha eivät ole keväällä täällä. Niin sä oot asunut Ruotsissa jo nyt? No siis minä olen asunut Ruotsissa jo paljon pitempään, mitä yleensä Suomessa. Minä olin 28 vuotta vanha, kun muutettiin täältä. Ja nyt on 45 vuotta tulee jo täyteen syyskuussa, kun muutettiin Ruotsiin. No, te olette nyt Ritvan kanssa ainoa teidän sisarusparvesta niin elossa olevat. Niin, ollaan. Teitä oli iso perhe. 9 meitä on ollut kaiken kaikkiaan. 9 sisarusta. No, minkälaiset lapsuusmuistot sinulla? Kaikkein varhaisimmat, mitä sinä muistat? No minähän olen sota-ajan lapsi. 41 syntynyt. Ja mulla ei ole hirveästi muistoja niistä vuosista, mutta jotakin minä muistan, kun evakkoon mentiin. Ja evakosta, no ei ihan sitä evakosta tuloaikaa minä muistan, mutta sitten jonkun verran sen jälkeen. Minäpä muistan sen sinun syntymäpäivän. Saanko minä kertoa? No kerran pois. Se oli sievattu toukokuinen aamu ja oltiin pihkaa keräämässä tuossa Alakankaalla noista puista. Silloin myytiin pihkaa kauppaan. Ja minä tulin sieltä, niin äiti sanoi, että käypä keskitaloon Hilta tänne, se alkoi se synnytys. Eihän niitä kätilöitä ollut. Ei siellä ollut. Ja siellä ne kai ne selvittelivät sen homman. Ja eihän me oltu tässä paikan päällä ulkonaan. Eipä tietenkään, eihän niitä lapsia päästä. Ja se piti olla 9. päivä toukokuuta se syntymäpäivä. Ja äiti olisi täyttänyt 10. päivä 40 vuotta silloin. Niin se on muutettu nyt, että se on 8. päivä. Ei, kun se oli alun pitäen oli 8. Ja se on sitten kirkonkirjoissa se on 9. päivä. No niin, mutta minun piti muuttaa se, kun me muutettiin Ruotsiin, niin sitten niiden kirkonkirjojen mukaan. Aiemminhan minä pidin sitä 8. päivää syntymäpäivää. Niin, että se on se 40 vuotta kuitenkin niin oli. Joo, joo. 2 päivää siinä. Martta, kai se sitten sulle sen nimenkin mahto keksiä, Maija Liisa. Pikkusisko ja sitten toivat saunaeväitä emännät viikon päästä, niin sanovat, että se on äitilläsi jalka poikki, kun se lapsen voi, että piti, niin ne silloin sillä lailla kuvasivat sitä. Ja minä nostin ihan täkkiä, että eihän se ole poikki. Minä en ymmärtänyt, että mitä no, ne tarkoittivat. Se eipä tietenkään sitä lapset. Sitten sitä siinä se varttu ja minulla on mieleen jäänyt semmoinen tappaus, kun lisäruokaa ruvettiin antamaan ja kätkyessä oli ja äiti pani minut syöttämään, niin isä oli päältä kahtunut, niin sanoi, että enemmän katse tuo syöttäjä taisi saa, kun tuo syötettäväsi. No, minä muistelen kuulen, että se Irmakin olisi ollut minua syöttämässä. Varmaan, no oli niin. Hyvinkin vielä. Kuinka paljon meillä oli Irman kanssa ikään? No Irma 27. 14 vuotta. Niin. Oli. Varmaan huusolin hoiti silloin, kun äiti lapsen vuodetta piti. Joo, niin. Ja sitten semmoinen tappaus oli, kun sinä sitten konttailit tuossa pienenä, niin menit kerran koiran kupille, ruokakupille. Se Moppe oli sen koiran nimi. Onko sulla vielä siinä poskessa se arpi? Tässähän se on se arpi. Puraasi poskessa. Ja minä en tiedä, minulla on mahtanut siitä jäädä se pelko koiriin, kun minä pelkään. En minä mene silittelemään helposti vieraita koiria. Toinen mulla on semmoinen jäänyt kans muisto, kun minä tulin koulusta ja ne ruukasit sitä ehtonetta pitää silloin aikuiset. Ja
Maija oli kamarissa yksinä ja siellä oven takana oli hengarissa Martan villakangas läninki ja oli arvokkaita silloin. No eihän sitä ollut paljon aika. Tuota kangasta. Mä olin saksilla vitaseen leikannut niin kauas kuin ylti sitä helemaa halakkeen. Ja toiset nukkuu. Mitäköhän tuo Martta sanoi? No ei varmasti, vaan eihän sitä tullut mitään no ei, muuta siitä mekosta niin. No ei tietenkään. Miten pojista mä oon kuullut silloin kanssa sellaisia juttuja, se sammakkojuttu esimerkiksi. Joo, etten suussa no, kantaa. Jormahan pani sammakon tuolla kuoringin suolan suuhun ja kuka se lupasi Markan no, siitä? Kauko. Tai Vieno, olisiko se ollut Vieno? Niin. Ja tämä hurja pani suuhun sen ja tienasi Markan. Kyllä. Se meni sen saran niin. Yli joo, se suu. Niin teki. Sitten yljet niin pois. Piti niiden olla jo näidenkin nuorena siellä. Joo, matkassa. Sehän oli, kun oltiin siellä, siellä suolla, niin se oli, minä olin ensimmäinen sieltä laajasta, kun lähdin haravoimaan. Luokaa oli. Niin, sitten tuli Jorma. Ja niin Pentti. Ja ei sitten kun Kauko. Ei kun, niin Kauko. Ja minä sen Pentti. Loppuvyöringin niin. Keskelle sarkaa. Joo. Haravakoneessa. No haravakoneessa. Niin, ja puhuttiin isälle, että pitäisi ostaa niittokone ja haravakone, niin sanoi, että onpa noita haravamiehiä. Niin kauan kuin on. Ja se oli kyllä kansan rankka peli, kun Vieno niitti siellä, kun ne teki kuoringisuolle niitä sarkoja. Niin. Ja sitä kauraa kylvettiin, niin se niitti viikatteelle ja eikä ollut seipäitä, niin se kävi siinä Riikosen ahossa kaatamassa niitä ja meni niitä pihkaisia puita niin. Kannettiin sinne saralle ja siellä aherrettiin. Mutta silti juoksemalla tultiin pois sieltä. Joo. Ei se vissiin väsyttänyt. No sitä piti säästää voimia, ettei tulla pois. Kato, se on tuohon kilometri 900 metriä tuohon tiehaarankin sitä matkaa. Niin, niin. Sitä juosta ruikutettiin. Joo, joo. No minkälaisia muistoja teillä on sitten niistä sisaruksista nyt sitten, jotka on nyt jo? Voi, niitä on hyviä muistoja. Vanhimmasta sisaresta minulla on niin se oli hyvät muistot. Se oli minulle kyllä varaäiti. Mm. Ja Martan kuolema minulle on kaikista eniten tehnyt pahaa. No mutta Svantehan se oli ensimmäinen, joka kuoli. Ja oli se ikävä tapaus, se oli sekin. Se onnettomuudessa meni. Mutta hyviä muistoja hänestä. On kaikista on minä hyvät vasta Hannallekin sanon tuolla Kuusamon päiville, että minä kyllä hyvällä niitä velipoikia muistan. No etenkin Kauko ja Jorma on minulle sitten niin lähellä ollut, kun ne olivat tuolla lähellä. Ja niin. No sitten kun Martta kuoli, no sitten hän ja Irmahan se kuoli aiemmin. Irman kuolemakin oli, se oli traaginen homma, kun se hukkuu. Että niitä on mennyt niitä vanhimpia, vanhimmasta päästä sillä lailla niin äkillisesti, että se tekee niin pahaa. Ja no sitten kun Martta kuoli, sittenhän se tämä Ritva tuli mulle niin läheiseksi, että no onhan se ollut aina, mutta niin se on sitten niin kuin Martan sijalla. Kyllä meillä on hyvät suhteet Ritvaan. Minä aina soittelen joka toinen viikko. Minä olen sanonutkin Ritvalle, että ei sinun tarvitse soittaa, että sulla on lapset kaukana ja sä soitat niin usein niille, niin minä soitan. Ja kyllä se tämä muistaa jo odottaakin aina. Joo. Se tietää, että joo, nyt Maija soittaa. Sittenhän no se Kauko ja Pentin kuolemahan, sehän oli kanssa semmoinen. Me oltiin ulkomailla Veikon kanssa ja ne meni 4 päivän sisällä, että se oli. No Pentin kuolemaahan sitä nyt osasi oikeastaan odottaakin, kun se oli niin kauan sairas, mutta en minä Kaukoa olisi uskonut, että se niin menee äkkiä, mutta hänen päivät oli luettu sitten. No tämä teidän lapsuuskoti, tämä on niin kuin Jormalle jäi ja Jorma on nyt kunnostanut sitten tämän ja laittanut. Ja Jorma on tehnyt tässä niin ja paljon työtä. Minä olen niin tyytyväinen, että se kerkisi tehdä tähän. Joo, ajattelen 14 vuotta. Mm. 14 vuotta sanoi Sirkka. Minä en pitänyt niitä vuosia niin mielessä, mutta
teki niin ahkerasti, että kun se meillekin tuli, niin se suoraan käveli sohvalle. No niin, väsyy. Että se kaikki sitten semmoiset käytti leppi. Tämä on ihan keskeinen paikka tällä vaaralla. No on. Kyllä tänne on Sirkalla ja lapsilla hyvää tulla. On. Ja kyllä ne on sanonutkin, että ei tätä paikkaa hävitetä. No minkälaisia muistoja teillä tästä kylästä on sitten? Voi, kylästä on hyvät muistot kanssa, kun tämä oli niin elävä kylä. Kerta kaikkiaan tämä oli elävä kylä ja joka talossa oli paljon lapsia. Niin, ja sitten vielä leikittiin. Mulle on sanottu, että sanottiin sitä ennen kakaravaaraksi, vaan ei siellä ennen. Ei. Tämä on autioitunut tämä kylä. Kyllä se. Joka talossa oli kymmenkunta. No niin oli. Satoja henkilöä. Mutta tuota... Toisaalta niin minähän en ole loppujen lopuksi kovin paljon täällä ollutkaan. Kun minä olin 10-vuotias, kun lähdin keskikouluun. Niin kai se tulee. Neljä vuotta kävin tässä koulussa ja sitten oli viikot tuolla kirkonkylässä, nykyisessä kaupungissa. Ja 5 vuotta siellä. No sitten sen viimeisen vuoden, ennen kuin lähdin töihin, niin silloinhan minä olin tässä kotona. Ja isä kuoli silloin 58 tammikuussa ja minä lähdin sitten syksyllä töihin. Mä muistan sen, kun isä aina se, niin kuin rukoili ja sanoi, että kun isähän oli sairaaloinen, niin se rukoili, että voikohan eläisi niin pitkään, että tuo tytär kerkeäisi tuon koulun käyvä. Ja kai se Jumala kuuli sitten rukoukset ja... Isä kuoli silloin tammikuussa ja minä lähdin sitten syyskuussa, muistaakseni, vaan oliko se lokakuussa töihin ja sillä tiellä sitten oli. Niin se on nuorimman sisarusparvesta ja sinä olet ainoa, joka on keskikouluun sitten. Joo, katsopa kun eihän Ritvahan ehtinyt pyrkiä sinne, kun taikka sen jälemmin vasta perustettiin tuo keskikoulu. No poikilla ei ollut halua. Ei varmasti. Ei. Jormalla ja Kauko. Ei ole. Mä muistan senkin, kun Jorma ja tuo naapuri Reijo, opettajan poika, kun olivat koulussa. Ja ne oli niin yhtä pattaa, että kun opettaja kysyi Reijolta ja se ei tiennyt, niin Jormakin nousi seisomaan. Niin, ja jos jostakin niitä sitten epäiltiin, että pahan teosta, niin toinenkin nousi. Joo, niin ei ne myöntäneet, että kumpi se oli. Molemmat otti niin kuin vastuu silloin se koulu. Otetaan tuosta vielä, että miten se tapahtui sitten se, että sinä lähdit sitten keskikouluun? No se oli semmoinen juttu, että ne opettaja kehotti, että kannattaa pyrkiä. Ja meitä oli, tuossa Kankaalla oli Martta-niminen tytär, se oli minun paras ystävä silloin. Ja se on samana vuonna syntynyt kuin minä. Ja Jukka oli sama ikäinen. Ja sitten oli tuolta Kantokylästä se Törmäsin Kauko ja minä. Meitä oli 4 saman ikäistä, jotka pyrittiin kouluun ja meitä onnistui. Marttahan ei päässyt, eikä tuo Kauku, mutta niin, Jukka ja minä, niinhän se tuli. Jokaista tuli opettaja. Joo, niin tuli. Ja sinä lähdit sitten? Mulla oli sikäli hyvä tuuri, että minä pääsin tuohon Otsolle töihin. Konttorin. Ja se oli siihen aikaan, niitä oli vielä niin vähän noita keskikoulun käyneitä, että sekin oli siinä niin kuin etuna. Että mä laitoin hakupaperit Viljohan, se tuli tuolta kirkolta ja sanoi, että sinne haetaan nyt konttoriapulaista, että menehän pyrkimään. Ja minä laitoin hakupaperit ja siitä meni vissiin kuukausi ainakin aikaa ennen kuin sieltä mitään kuului. Ja tuo keskitalon laina, niin oikein huono jalkainen tulla läähätti tuolta kottaassa. Siihen oli vain puhelin siihen taloon. Ja valtion puhelin. Ja minä juoksin sinne ja minä en yhtään tiennyt, kuka se olisi voinut olla se soittaja. Niin se oli sitten Otson johtaja. Ja se vielä teititteli minua 17 vuotta vanha rupukka. Joo, ja se sanoi sitten, että minut on valittu, voi kun minä olin ihan 700 taivassa. Että nyt. Katsopa, kun minullahan tuli semmoinen huoli siitä, kun isä kuoli. Minä ajattelin ja puhunkin, että mihin minä nyt joudun, että kun ei mulla ole työtä eikä mitään.
Eikä äitihän yritti, että jos minä menen pyrkimään kouluun vielä, niin kuin opettajakouluun, mutta niin mikä se opettaja on? Niin, mutta ei minulla ollut kiinnostusta. Ainoa mihin minä hain oli Sibelius Akatemia. Joo, oli se. Kato. Mutta ei sinnekään päässyt. Ja, niin. Soititko sinä jotakin soitinta vai lauluhan sinne laulu? No laulusta. Laulustahan minä olin kiinnostunut ja on vieläkin, että se siinä oli. Ja laulun säveltämisestä. No niin. Niin miten se tapahtui tämä no niin, laulun? Muistatteko te sen laulun vielä? No muistan. Enhän minä säveltä muista, vaan säveltä muista, vaan sille oli annettu tehtäväksi, että pitäisi laulu sanottaa ja säveltää, ja sanoi, että hän ei kyllä osaa. Minä sanoin, että kun lakaset pirtin lattiin, niin minä teen. Ja no hän lakasi, ja minähän sanotin ja sävelin laulun sille. Mm. Ja sitten kävi opettajalta kysymässä, saako mennä koululle harjoittelemaan harmonikaa. Se opettaja lupasi, ja ne sanat, Pertti Katse otti ne ylöskin jo kerran johonkin muistelukseen. No lue, kyllä sinä muistat. No sitten mennään ne sanat, muistan, että kotiseutu on tää, min eessäni näen, kun ikkunasta ulos katselen. Eipä maailman pää paikkaa vertaista tähän, kuin on kotiseutuni mun. Muistatko Maija sävelissä? Ei, en muista. Mutta sitä oli opettaja hirveästi. Kyllä kuule, Kukkosen Jussi niin kehuu sitä ja sitä laulettiin ja laulatettiin siellä koulussa. Ja minä sain kyllä siitä irtopisteitä. Oli sanonut, että tämähän arkistoi pitämään. Joo. No sehän voisi sieltä koululta löytyä. Voi saattaisi olla. Kukkosen Jussin. Niin. Semmoisia sisaruksia. Mm. Yhteispelillä se sujuu. No minäkin muistan sen, kun te sitten Ruotsiin lähditte. No niin. Veikon kanssa aika nuorena tapasitte muistaa. Joo, minä olin 20 ja Veikko 19, kun käytiin Vihillä. Että siitä se on lähtenyt. Joo, yhdessä vielä on. Oli talo sitten, senkin muistin. Joo, sehän ja jänispaistin muistan. No niin, Veikon isähän, se teki meille sen talon melkein kokonaan. Hanhelan tuo, taikka Vantajan, mikä se nyt oli, Einohan oli sitten sisustamassa sitä. Se oli vuonna 65. Joulu- ja uudenvuoden välissä me muutettiin siitä. Ihmeen nuorena te saitte itse sen talon. No se oli se etu se siinä, oli, että mehän saatiin tontti niin, Veikon vanhemmilta. Ja sitten lainalla. Maankäyttölainaa saatiin siihen aikaan, se kun oli ulkopuolella niin tuon kaavoitusalueen. Joo. Se oli sillä nimellä. Joo. Vai minä kyllä, muistatko, kun minä sanoin, että mitä vartin tehin lähettä sinne Ruotsiin? No kuule, minä muistatko, annan mitä sinulle. Sinä sanot? No. Sä et tiedä, miten niillä on hyvät oltavat siellä. En minä sitä muista, mutta niin se oli suurin syy se, että kun tuo Otso fuusioitiin. Mm. Siinä se oli se meidän salaisuus. Ei olisi pitänyt Ouluun muuttaa. No niin, ja Veikko pani kynsin hampain vastaan, että ei millään, mutta joutui muuttamaan kauemmin. Niin. Mutta voi ajatella näin vuosikymmenen jälkeen, niin kaupa-alalla ei ole mitenkään helppoa ollut, että oliko se viisas päätös kuitenkin siitä lähteä sitten loppujen lopuksi? Niin, en tiedä. Se siinä oli semmoinen juttu, kun minähän olin niin kassahoitajana siinä ja sitten kun se fuusioitiin tuo osuusliike, niin nehän vietiin kaikki tärkeimmät työt Ouluun. Ja multahan puotettiin palakka. Se oli 200 nykyistä rahaa, 200, niin kuin, ei euroja, kuin, niin kuin 200 vanhaa markkaa. Ja se oli paljon siihen aikaan. Se oli tosi paljon. Ja minähän, se oli 67, kun se fuusioitiin, oltiin me 2 vuotta tuossa vielä. Ja minähän tein 2 työtä. Minähän olin sitten ravintola viinikassassa vielä iltaisin, 2 kertaa viikossa. Se oli aika raskasta. Yöllä yhden aikana ne pantiin ravintolat kiinni, minä menin pyörällä, ajoin kotiin ja aamulla 8 jo takaisin sitten. Mm. Että ei se ollut. Minä en sitä muista, että sinä olet siellä viinikassassakin. Oli, minä vähän niin kuin vapaapäiviä tuollaisin niille. Kyllä se on työstä ollut se
elinkeino otettava. No on. Ja sitten kun ei, niin se oli pyörällä se kulku kesällä. Joo. Ja potkurilla talvella. Ja aika raskasta se on. Ja se koulunkäynti oli sulle aika rankkaa, kun ahtaasti siellä asutta. Ja joo. Viikonlopuksi sitä, aina niin. Se halusi kotiin sieltä. Joo. Siitä minulla on hyvät muistot Jormasta, kun sehän haki tuosta mikä se nyt, Jokilahesta. Sehän silloin kouluaikana, niin sehän lauantai-iltana niin useinkin tuli, tai sittenhän siinä oli montakin hevosta, että ne sopivat, että kuka pääsee kenenkin kyytissä. Mutta yhtenä lauantaina se ei tullut, ja silloin oli kyllä äiti pahana sille, että miksi et sä mennyt tuota tytärtä hakemaan, kun se oli kohva, joka petti tuolla järvellä. Ja mulla oli semmoiset korkeakantaiset kengät jalassa, ja kun minä tohmasin, kaikki meni, joka askel meni läpi. Ja kyllä mulla paleli jalkoja, mutta onneksi oli sauna lämmin silloin, että minä pääsin saunaan. Eikä siitä tullut sen pahempaa. Ei tullut yskää eikä nuhu. Oli se hankala. Oli. Oh. Oli se. No, kaikki on hyvin, mikä on jäljessä. Niin. Voi sanoa. Niin, no, Harri ja Jaana syntyvät sitten. No nehän syntyi täällä. Suomessa? Joo. Jaana oli 7 vanha, sehän kerkisi 2 viikkoa käydä koulua täällä. Ja Harri täytti 4 vuotta sitten, kun mentiin Ruotsiin. Ja Jaana oppi sen kielen. Se oppi niin, että kun se syksyllä aloitti siellä sen koulun, niin sehän jouluaikana luki täysin jo ja puhui. Ja siltä ihannoivat opettajat, että sillä on kielipää tuolla tyttärellä. Ja sitten Harrihan se siinä opetteli pihalla muiden lasten kanssa sitä kieltä, että kyllä kai se osasi sekin sitten kielen, joku meni kouluun, mutta Jaanalla se ei ollut mitään niin. Mutta sikäli oli helppoa helpompi, kun se oli Haaparannasta oli se opettaja Jaanalla. Ja sehän osasi jonkun verran suomea. Ja mulle jäi niin hyvät muistot siitä, kun me Sirkan kanssa vietiin se tytär sinne kouluun, niin se sanoo, se opettaja, se halasi Jaana ja sanoi, että tämä on mieluinen tyvär. Se oli sitä Haaparannalla, niin, sitä niin. Muuta, että meidän kieltä. Tämä on mieluinen tyvär. No miten sinulle ja Veikolla sopeutuminen siellä alussa? Minkälainen? Minähän olen ikävöinyt. Minä olen ollut kova ikävöimään keskikoulun aikana ja minä olen ikävöinyt siellä. Veikko ei ole tunnustanut sitä ikävää niin, mutta ei se ole ollut helppoa hänellekään. Mutta mulla on sen verran ollut helpompi, kun minä olin lukenut koulussa ruotsia. Mutta Veikko on opetellut ihan kantapään kautta. Se on opetellut televisiosta ja se on kova lukemaan. Se rupesi lukemaan akuankkoja ja tuommoisia helpompaa kieltä. Ja kyllä se pärjää hyvin kielen kanssa. Mm. Mutta kyllä Veikolla on niin kovaa, on sillä koti, se Kuusamo ja Suomen kaipuu. Minulla on ruvennut niin kuin vähän helpottamaan, mutta ei se Veikolla varmaan koskaan lopu. Tuskin. Ja sitten kun meille tuli lapsenlapsi, Jaana kun sai noita lapsia, niin silloin minulla niin kuin helpotti. Joo. Ja siihen asti minä ikään. Se juurtuu sitten tavallaan. Joo, kyllä. Joo. Mutta paljon vietätte aikaa nyt täällä? Joo, mehän ollaan täällä. No nyt tekin elokuun loppuun ollaan. Ja keväällä käydään kuukausi täällä. Ja Veikkohan on ollut kova hiihtämään vaan. Ei nyt vielä tänä keväänä ei niin oikein onnistunut se hiihtohomma. Se oli, jäätikällä oli kaikki paikat ja ei oikein uskaltanut mennä tuonnekaan mäkkiin laskettelemaan. Semmonen porukka tässä oli meitä. Hyvä tuntunut. Kumpi meistä äidin pieni lempilapsi on? Kenen hiukset ovat pellavaa ja kultaa? Kumpi isän ruususista tärkeämpi on? Kenen olkapäällä taivaan lintu laulaa?
sinä olet minun siskoni. En tahdo, että erkanemme koskaan. Tule mua vastaan. Sinä olet minun siskoni. En tahdo, että erkanemme koskaan. Tule mua vastaan, oi siskoni mun.